Katsotaan, vedetään toi tuosta pois ne. Kyllä nämä hampaat näyttäisi vielä ihan ehjältä. En tiesi. Tästä ei pysty kuvaan tuota vastakappaletta, mikä siellä pyörii, mutta... Otetaan tosta toi... Hopeinen... Hopeinenkin lenkki pois, niin katsotaan, rupeeko se sen jälkeen korjaantuu. Jos siinä on jotain vikaa. Jos se nyt saa kauhean helpolla ja silti. Kyllähän siinä, toi pitäisi lähteä tosta irti, mutta... Vittu siitä mihinkään juttu. Me pittiin väkisin ruveta vääntää, ettei mene hajalla. Suikki taas siihen vaikka. Otan tämmöstä PD40 tonne noin. Muhikoon se siellä nyt hetken, niin... Tää nyt tosiaan on mun mielestä ihan... ehejä. No vittu. Ei kun niin juu, sehän katsottiin tota... Toi ei pyörinyt. No se voi tietysti olla, että täällä on nää... metallihampaat, mitkä on ne. Näin saa ota yhteyttä tän muovirinkulan kanssa. No mitenkä vittu? Tehän vittu en auta tonne saatana perse kiinni ollenkaan. Mitä vittua? Niin siellä on toi Stefa, mikä pitää sitä kiittua. Tää tulee sisäpuolelle. No. Katsotaan, mitenkä se etenee.